yritän etsiä täältä Nokialta jostain jotain siistiä valokuvausmestaa, mutta mä oon ainakin vahingossa vaan ympyrää jossain asuinalueella. Yritin päästä niin kuin järvenrantaan, mutta sitten ei sieltä päässytkään. Mutta nyt mulla on ehkä suuntavaisto herännyt ja saatan löytää joku kivan paikan, missä käydä ottaa kuvia. Ja olisiko tuolla joku... Ei tuu takaata ketään. Katsotaan, tossa on vähän ikävä tommonen pomppu. Joo, täällä on jonkinlainen ranta ainakin. Alkaa pikkuhiljaa olemaan jo kevät, niin se on kyllä ihanaa ajella täällä. Tai oikeastaan nyt ei ole enää kevät, kun tää alkaa olemaan jo ihan puhtaasti kesä. Jotenkin ajattelin, että mä en edes ole kauan vielä aina, mutta yhtäkkiä täysin, että mä oon jo 1,5 tuntia ollut taas liikenteessä Sködömillä. Onneksi se toimii. Aika makea, tossa menee tommonen saunalautta. Se näyttää jotenkin niin väärältä, että se on niinku vene. Mut se on tommonen möhkö. Mut saunalautta ois kyllä ihan siisti. Mitä ootte mieltä? Oisko sinä vähän seuraavaa projektia? Mä luulen, että vois mennä koko kesä rakentaa se, kun alkaa saunalauttaa väsäämään. Toinen, mitä on kans miettinyt vähän erilaisempaa projektia, niinku rakentais kylpytynnyri, niin mä luulen, että sekin vois olla ihan hauskaa. En tiedä. Kyllä mä joskus vielä rakennan jonkun saunalautan tai kylpytynnyrin tai vastaavaa, että kyllä ne on sen verran hauskaa, mutta en kyllä tiedä yhtään vielä, että koska. Ja tästä varmaan Tamperetta kotiin on vielä, kun aurinko on tolleen mukavasti ylhäällä. Kyllä se on ihanaa nyt, kun arska paistaa ja on melkein yötön yö täällä Tampereellakin. Lämmintä on. Eipäs mennä Turkuun päin. Se on vähän väärässä suunnassa. Tampereelle pitäisi yrittää jostain selvitä. Katsotaan, mistä löytyy reitti. Tällainen lyhykäinen pätkä tänään, eli Nokialla vähän seikkailemassa Nokian rannikolla. Se on se kylpylä Edeni vieressä. Sponsori tottakaa yhteyttä, hei. On se vaan ihanaa, kun on kesä ja hyttyset ja aurinko paistaa ja KTM-pörkkii. Ei kai siinä, palataan taas joku päivä astialle.